Vaasa, Itämeri ja Lyseo. Tässä dokumentissa esittelen nämä 3 minulle rakasta asiaa. Aloittamme siis Lyseolta. Moi! Eli tervetuloa seuraamaan tätä mun Itämeri-dokumenttia. Tosiaan mun nimi on Mika Jokiaho. Aloitetaanko sitten täältä vesiputkista. Elikkä täällä näin on jääkylmää juomavettä. Maistetaanpa pieni siemaus. Ja tämä tulee suoraan täältä putkistosta. Ja nämä putket jatkuvat suoraan tänne Itämereen, eli minulle rakkaimpaan. Tosiaan joo, on mulla perhekin, mutta Itämeri on Itämeri. Täältä pystyy sitten nauttimaan näitä virvokkeita ja tosiaan virvokkeita. Ja täältä löytyy tämä hieno järjestelmä, josta tosiaan saa sitten tätä vettä saa painamalla. Mutta ei hukata ihan liikaa vettä, että jää vähän sinne Itämereenkin. Ja hai. Ngeremät sähvää, että hätte vaan kiil. Lahjata kuin hieno. Haluamme jo. Mitä kaverit sulla oikein merkitsee? Mä voin pitää niiden kanssa hauskaa. Jes, onko mulla? Moro kaikille! Tosiaan tervetuloa tänne kakkoskurssille uskonto. Mä oon tosiaan Janne Dahlsten. Ja joo, kysymys. Onko käydä vessassa? Totta kai saa! Se on ihmisoikeus. Joo, eli tosiaan nopea briefaus tälle kurssille. Käydään läpi vähän maailman uskontoja. Eli kristinuskon yksi keskeisimpiä hahmoja on Jeesus. Ja mitä me tiedetään? Joo, se on kysymys. Onko se opettaja, joka puhuu Namibiasta? Kiinni jäin! Nyt minä teljen nämä kirjoitut pelikortit ikiajoiksi tänne kaappiin. Katsotaanpas mitä se Jaakko häärää. Täällä no niin, nyt päästiin sisään. Hei Jaakko. Hei Mika. Täällä olen taas Itämeri asialla ja minulla olisi sitten kysymys näistä määrärahoista, mitä olemme saaneet, että haluaisin järjestää tuon roskienkeräyskurssin jälleen kerran tuolla vankilan rannassa ja tarvitsisin 1 200 032 euroa hyönteishaaveja varten. Mika, tämä asia on nyt vähän niin, että nämä raha-asiat ne eivät tule ihan suoraan täältä meidän koululta, joten minä joudun valitettavasti. Kyllä minusta tuntuu, että sinäkin ymmärrät vähän tämän tilanteen luonteen. Mutta entä Euroopan unioni?
panttikeräys roskiksi ja tosiaan, että näissä roskiksissa roska, jäte, Itämeri, toisikka. Niin tosiaan näissä roskiksissa, jos tänne vähän kaivaa, niin täältä saa näitä tölkkejä. Ja tölkeillä sitten tuetaan tätä meidän koulun tätä UNESCO-kiltaa. UNESCO-kiltaa tosiaan, että näitä keräysroskiksia löytyy tosiaan täältä ympäri tätä koulua. Nyt tosiaan aloitetaan sitten tämä meidän koulun toisen UNESCO Battles for Uganda. Battles for Uganda. Tämmönen näin kädenjälki. Aivan niin kuin se meidän kädenjälki näkyy sille ympäristölle, että tosiaan tämmöstä sitten tänään, että kyllä. Eli tervetuloa Pauliina tänne haastatteluun. Hei. Voitko sä kertoa vaikka nyt vähän itsestäsi ja mitä sä opetat? Joo, mä opetan maantietoa ja biologiaa täällä Lyskolla. Okei, tuo kuulostaa oikein mainiolta, että voitko sä sitten kertoa tuosta sun suhteesta Itämereen? No sehän on hyvin lämmin, kun kuitenkin tulee tunneilla puhuttua Itämerestä, kun maantietoa ja biologiaa opetan. Ja kyllähän se tuossa meidän vieressä on, kun Vaasassa kuitenkin asutaan, jos katsotaan karttaa, niin siellä se näkyy. Kyllä, ja tarkoitithan, että suhde Itämereen on lämmin, et vaan viitannut tuohon Itämeren lämpenemiseen, koska tuo on aika herkkä aihe minulle. Tietenkin mielestäni vain lämpimiä suhteita. No, hyvä. Voitko sitten kertoa lempi-osuutesi tästä Vaasan Lyseon lukiosta? No kyllähän ne kivat työkaverit ja mukavat opiskelijat on parasta täällä. Kyllä. Kuulinko oikein, että mainitsit UNESCO-killan? Kyllä mainitsit sen. Aivan loistavaa. Kiitos tästä haastattelusta ja kiitos. Tervetuloa Juha tänne haastatteluun. Terve. Kerroksä vaikka ekana itsestäsi ja mitä sä opetat täällä? No, mä oon Juha ja mä opetan täällä matikkaa, fysiikkaa ja käytöstapoja. Tuo kuulostaa mahtavalta. Voitko sä kertoa sitten sun suhteesta Itämereen? No oon kyllä seuraillut noita sun viestejä, tulee koko aika. Että oon kattellut, joo, en oo muutenkaan perehtynyt silleen. Et oo vielä? En oo silleen. No, tää nyt kuulostaa vähän kyllä huolestuttavalta, koska... No, tossa tulee toi Break Bro. Ei herra jumala, ei. Sivulle ja taakse. Yhdessä joo. No, tämähän on kyllä mielenkiintoista, mutta eiköhän puhuta vähän mielenkiintoisemmasta asiasta, eli Itämerestä. Niin, Itämeri. Voitko kertoa tosiaan vielä lisää siitä Itämeri-suhteestasi? Eli oletko esimerkiksi käynyt Itämerellä vaikka uimassa? No itse asiassa en ole. Anteeksi, et ole? En ole. Okei, tämä pitää kyllä leikata, mutta voitko kertoa sitten lempiasiasi Vaasan Lyseon lukiosta? No kyllähän ne on nämä matikan opettajat. Kyllä, Erasmus ja UNESCO-kilta. Niin voitko kertoa lempiasiasi Vaasan Lyseon lukiosta? Kyllä se on se Erasmus ja UNESCO-kilta. Oi, tämä on loistavaa. Tästä saat tämmöisen lappusen, minkä olen tehnyt kaikille tunnollisille opettajille. Kiitos paljon. Jatketaan tästä. Kiitos. Nyt me mennään tutkimaan. No niin, käykö täältä kamera? Eli tosiaan nyt me ollaan täällä niin sanotussa villissä erämaassa, eli täällä V-kellarissa ja nyt saadaan tutkitaan näitä tutkia täällä, eli käydä kimppuun niin sanotusti.
tosiaan täällä nyt on tää bakteerien lämmön säätäjä. Lämmön säätäjä. Täällä taisi nyt kuulla kummia ääniä. Mennäänpäs tarkistamaan tietenkin, mitä ääniä ne ovat. Mitäs kummia ääniä täältä nyt oikein kuuluu, että mennäänpäs nyt tarkistamaan, että mitäs sen kuule Välimeri sentään, mitäs täällä ääniä nyt kuuluu. Nyt alkaa jo vähän niin sanotusti pelottamaan, mutta eihän täällä kulman takana nyt onneksi ketään ole. Ei ole onneksi. Onkohan se? Niitä palloja hakemassa. Joo, tosiaan niin. Uskonnon kun se ei tarvitse tosi paljon. Joo, niitä palloja. Pyhä sylvi sentään. Siis, onkohan tää elossa tää Mika täällä? Mä en tiedä. Kyllä se ihan elää, mutta... Mutta mitä tässä on voinut tapahtua? No tuossa on vettä lattialla. Onkohan se kuvannut, kato, niin sitä sen dokumenttia varten sitä. Niin tosiaan, joo. Tuossa on kato sen kamera. Joo, hei. Nyt äkkiä elvytystä. Mä oon Naviversa oppinut, kun sellainen elvytyskurssi, joo. Nyt on pakko soittaa hätänumeroon! Mitäs kummia ääniä täältä nyt oikein kuuluu, että mennäänpäs nyt tarkistamaan, että mitäs sen kuule Välimeri sentään, mitäs täällä ääniä nyt kuuluu. Nyt alkaa jo vähän niin sanotusti pelottamaan, mutta eihän täällä kulman takana nyt onneksi ketään ole. Voi Namibia sentään. Ei hän ole kaatunut. Hänet on kolkattu! Käyköhän tää? Joo. Joo, kyllä se käy. Joo. Kyllä se käy. Me ollaan menossa katsomaan opettajien luokkia, että miten opettajat oikein suhtautuu asioihin. Ja nyt me voitais mennä tästä Lassen luokkaan. Eli kertaa kaikkiaan veljet, kuule, kun mä kerron teille, että mitä tapahtui silloin kuule Jeesuksen aikaan, että tosiaan tämän kirjan mukaan tosiaan sanottiin näin, että Mitä teitte keskiviikkoiltana? Niin, Saarikosket. Mä olin yksin kotona lapsen kanssa. Joo, ja mä olin tuolla Öiberin perämettillä kuvaamassa kuikkia tän Samin kanssa. Kyllä. Kasperi, meillä olisi jotain kysyttävää. Kasperi. Kasperi. Mitä? Joo, tää. Kasperi, voisitko sä niinku... Mitä? Ettekö te näe mitään? Okei, juu, tästä näin. Kasperi, ihan oikeesti, tuu nyt vaan tänne. Okei, tuu vaan tänne. Siis istumaan, meillä on nyt sulle tärkeä kysymys. Okei. Kasperi, mitä sinä teit keskiviikkoiltana? Minä olin 3D tuostamassa Maritalle yksi näppäimistä ohjainta. Joo, joo, no okei. Me kuvataan nyt jatkoa Mika Jokiahon dokumentille, jonka hän on kuvannut. Joten, Jari, mitä sinä teit keskiviikkoiltana? Voi kissan paskat. Jättäkää minut nyt rauhaan. Missäköhän on se Jokiahon huone? Mä en tiedä. Hei, anteeksi. Joo. Tiedätkö, missä on Mika Jokiahon huone? Ootas, mä katoin. Niin se oli Mika Jokiahon. Kyllä. Joo. Tässä lukee, että se pitäisi löytyä 555. Okei, kiitos sulle. Kiitos paljon. Joo. Tuolla noin. Joo. Mitä on tapahtunut? Hän
Hänelle todettiin vakavia persoonallisuushäiriöitä ja hän sai kovan iskun takaraivoon. Hän vaipui koomaan eikä meillä ole mitään tietoa, koska hän tulee heräämään. Voi ei. Joo, tämä oli kiinnostavaa. Joo, no siinä voit mennä ensin. Kiitos. Joo, no tosta ei kyllä oikein tullut mitään, mutta eikö se JP pyytänyt meitä sinne kokoukseen? Joo, näin taisi olla, joo. Kyllä, joo, nimenomaan, joo. Mika! Mika? Who the fuck is Mika? I'm Mike Riverside. I'm from Texas, Houston, United States of America. USA! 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 Arvoisat äidin sukellusveneet, kära mammas ubåtar. On tapahtunut tragedia. Rehtorimme Jaakko Perttu on sekaisin. Hänen kuksansa on viety. Hän ei pysty johtamaan tätä koulua. Joten minä ehdotan, että tämä koulu tarvitsee uuden rehtorin. Mitä mieltä olette? Kyllä, tosi hyvä. Asetun itse ehdolle tähän tehtävään, koska uskoisin, että minä pystyn jatkamaan Jaakon tarinaa. Mitä mieltä olette? Joo, kuulostaa hyvältä. Täten nimitän Juha-Pekka Rauhalan Lyskän uudeksi rehtoriksi. Moikka, haluaisitko allekirjoittaa tänne? Ei mulla nyt ei ole aikaa, mulla pitää mennä opotunnilla. Oh hell no! Voi Namibia sentään. Kiitos. Mika! Watch me dance the night away. My heart could be burning, but you won't see it on my face. Watch me.